Kukas laiskimus se vieläkin röhnyttää siellä peiton alla? Nyt ylös, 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 herätys! No niin, tervehdys vaan kaikille ja hyvää vuorokautta. Paras sanoa näin, kun ei tiedä. Katseletteko tätä videota aamulla, illalla vai päivällä tai milloin, niin hyvää vuorokautta, se toimii ehkä parhaiten tässä kohtaa. Mutta tosiaan tervetuloa Punaisen Bussin ratissa kanavalle. Ja tänään sitten mennään seuraavaan My Workday-videoon. Tänään on sitten vähän luvassa vähän lyhyempi päivä. Video lyhyydestä en tiedä, mutta katsotaan minkälaista aikaa saadaan. Tänään on sitten sillä tavalla, että matkusteltaisiin paikkurilla tuonne Kuopion matkakeskukselle ja sitten matkusteltaisiin kyyvissä, bussin kyyvissä tuonne Varkauteen ja siitä sitten seuraavalla autolla mikä tulee, niin ajetaan se auto tuonne sitten Leppävirralta Kuopioon ja siellä sitten ottaa Oulusta tuleva auto, joka jatketaan taas tuonne ja jatketaan sillä matkan tekoa taas sitten tuonne etelää kohti, eli vie se tuonne Leppävirralle ja sitten alkaisi päivä olemaan pikkuhiljaa purkissa siinä mielessä, että Leppävirralta sitten taas matkustus takaisin Kuopiota kohti. Mutta vähän erilainen päivä on tänään sinänsä, vähän lyhyempi päivä, taitaa olla 5 tai 6 tuntia vain, niin yleensä kun työpäivät on semmoista 10 tuntia, 11 tuntia, 12 tuntia, voi olla 14 tuntia parhaimmillaan, niin sinänsä ihan mukava päivä tiedossa. Tietenkin aina siinä mielessä on mukavampaa, kun on pitempiä työpäiviä, niin tunteja tulee paljon enemmän, niin eikä tarvi aina nyt joka päivä lähteä töihin, eli sinne voi tulla vaikka yksi viikkovapaa listaa enemmän, mutta toisaalta taas näin kun lyhyt työpäivä on, niin kerkeää sitten vähän illallakin puuhalla jotakin ja vähän viettää vapaa-aikaa. Mutta ei muuta kuin mennään videon pariin ja tervetuloa kyytiin. Tervetuloa Punaisten Bussien ratissa kanavalle. Ei muuta kuin hyppäähän kyytiin. Sittenpä laitetaan kotiovi kiinni ja lähdetään tämän päivän työhommille. Ja kivaa päivä se näyttää tänäänkin tulevan. Tuossa tosiaan aamulla vanhempi poika lähtikin jo kouluun. Koulutkin on alkanut täällä Kuopiossa ja sitten myös tuo nuorempi poika vietiin esikouluun. Mä kävin tässä välissä syömässä vähän tuossa lounasta ja sitten tämä päivä tosiaan koostuu siltä, että käydään tuolla Leppävirran ja Varkauden suunnassa. Suhteellisen lyhyt päivä on ja päivähän tosiaan alkaa sillä tavalla, että mennään tästä Paikkurin kyydillä tuonne Kuopion matkakeskukselle. 21:llä siis päästään täältä minun kotikulmilta tuonne matkakeskukselle ja täällähän se minua auto oottelekin jo valmiina. Tästä tosiaan pikku hetki menee, kun ollaan tuolla matkakeskuksella ja odotellaan tietenkin lähtöaikaa, niin ei täältäkään Paikkurit ihan etujassa saa lähteä, niin muutama minuutti, niin siitä sitten Paikkuri lähtee jatkamaan matkan tekoa. Jees, sittenpä paikallisbussista selviänyt niin sanotusti ja siirrytään pikkuhiljaa pelipaikoille tosiaan ottamaan autoa, että tuolta tulee varikolta ja sen kyydissä sitten matkustellaan. Ja Kuopion katukuvahan on enemmän tai vähemmän myös vallannut nämä sähköbussit ja siinä yksi niistä uusimmista. Ja punaiset valothan tällä tietenkin palaa ja hetken joutuu odottelemaan, mutta kilttinä linja-auton kuljettajana totta kai odotan ja noudatan liikennesääntöjä aina. Mutta hienona taustalla näkyy tämä tosiaan Kuopion uusi matkakeskus. Tai en tiedä kuinka uusi se on se muutama vuoden vanha ollut tai on jo ja rakennettu, mutta erittäin hyvä ja toimiva ratkaisu ainakin minun mielestä. Aika monessa paikassa nimittäin vielä kun on vanhoja ratkaisuja niin sanotusti käytössä, eli vaikka linja-autoasemoja, kuten Tampereella, niin siellä tuommoisella aika isolla bussilla on aika hankala mennä esimerkiksi lähtölaituriin, koska siellä on niin ahtaat nuo lähtölaiturit. Eli Tampere, ottakaapa mallia, tehkää, rakentakaapa tekin tämmönen joku hieno uusi juna-asemahan sinne tuli, tai tulossa on.
Mutta vois siihen jonkunlaisen ratkaisun myös Tampereen linja-autoasema esimerkiksi tehdä. Joo, toki ei tarkoituksena ole ottaa tikunnokkaan niin sanotusti yhtä kaupunkia. Mutta siellä on meidän sitten tosiaan Jyväskylä, Tampere, Turku-vuoro lähdössä ja bussien parkkipaikathan tuossa näkyy tosiaan tuossa keskellä. Tuolla näkyy saapumislaituri ja taksitolpatkinhan ovat myös tässä aika saatavilla ja aika hyvissä paikoissa. Eli jos ette ole käynyt Kuopiossa joskus, niin tervetuloa vaan Kuopioon. Tänne pääsee bussilla, niin kuin myös tietenkin muillekin kulkuvälillä aika mukavasti. Mutta annetaan tuo Jyväskylällähän nyt odotella, tuossa se lähtee ihan muutaman minuutin päästä, niin en mene nyt häntä häiritsemään sen kummemmin. Niin, matkakeskuksella tosiaan tässä on kaikenlaista liikettä. On Parotsia, joka siis on hampurilaisravintola, on parturia. Tuolta pääsee suoraan, kun eteenpäin menee, niin myös junalle sinne pääsee lähtölaitureihin. Ja vähän Kuopio-teemalla mennään niin sanotusti. Ja sieltä siis pääsee tuonne sitten rautatieaseman puolelle. Ja tosiaan lounasravintola täällä on mukana myös ja K-supermarketti ja kukkakauppa, jos joku kaipaa kukkia elämäänsä. Ja miksei kaipaa näin vanhana kukkatukun työntekijänä. Minähän siis joskus aikaisemmin ajanut semmoista myymäläautoa, missä myytiin kukkakauppiaille kukkia. Niin mukavaa hommaa on ja kyllähän ne piristää. Ja muistakaa miehet varsinkin, niin vie välillä naisille ne kukkia. Ja ihan tosiaan päiväkodista asti toimistotiloihin saakka täällä matkakeskuksella on toimintaa. Eli ihan virkeä paikka minun mielestä. Kuopion porttihan tämän paikan oikea nimi on. Mutta niin kuin kaikissa kunnon matkakeskuksissa, niin täälläkin on myös tuo taulu, mistä näkee, että minne päin menossa. Ja siinä on junat ensimmäisenä ja sitten siellä näkyy bussit. Ja meillähän on tarkoitus lähteä OB5-vuorolle Helsinkiä kohti 12.35, niin sieltä näkyy, että lähtölaiturista numero 5 lähtee OB5-vuoro, niin sinne suunnitellaan hetken kuluttua. Tai siis suunnistetaan, paremminkin sanottu. Mutta on tässä vielä hetki aikaa. Ja sitten sieltäpä meidän punainen orhi saapuu ja hetki tuossa parkissa vielä on auto 350 taisi olla tänään tuossa matkustusvuorossa, tai siis minkä kyytiin minä hyppään. Mutta vielä ei ole lähtöaika, niin hetken kerkeä siinä laittaa tavarat paikalleen kuljettaja ja tehdä mitä haluaa ennen kuin lähtee sitten uudet matkustajat kyytiin ottamaan. Ja vitoslaituristahan se sinnehän se linja-autosta siirtyy. No niin, piti tulla tähän vielä vähäksi aikaa eteen ylös istumaan ennen kuin matkustajat otetaan tuota kyytiin. Niin viettämään ei taukoa, mutta kuitenkin sen aikaa tässä, että tosiaan hetki lyö enemmän tai paremmin lähemmäs lähtöaikaa, niin päästään siirtymään tuonne lähtölaituriin. Jees, tässä yläkerran paikoilla, etupaikoilla ollaan, ja jos ette ole kertaakaan matkustanut tässä ihan eessä yllällä, niin kannattaa edes kerran elämässä. Tässä kyseisessä autossa näyttää olevan vähän etuylälasia vaihtokunnossa. Näitä kiveiskemiä ja muita kun tulee, niin sitten aina käy näin. Mutta kyllä noita lasejakin vaihdetaan ihan tiuhaan tahtiin kuitenkin. Mutta hyvät on maisemat tästä katsella ja liikenteeseen lähteä. Ja tosiaan tässä näkyykin, täällä Kuopiossa on nuo bussien taukoparkit tässä. Taukoparkissa ollaan. No niin, se olisi 5 minuuttia vaille lähtöaika ja vielä yksi puuttuisi matkustajia ihan hyvin ja kaikki ajallaan niin sanotusti on paikallaan. Niin odotellaan heidät kyytiin ja sitten autohan tosiaan menee tuonne Helsinkiin asti ja tuossa työkaveri lähtee sinne sitä viemään ja menee tuonne sitten tauolle itse tuonne Lahteen ja minä jään sitten Varkaudessa pois. Ja tietenkin vielä tarkistetaan, jos varsinkin boksia käyttänyt, että täällä boksit kiinni on ja muut vastaavat ennen kuin lähdetään tieliikenteeseen. Ja täälläkin tietenkin kaikki näyttää hyvältä, mutta totta kai ajonlähtötarkastus kun on tehty tuolla varikolla ennen kuin auto on linjalle otettu, niin kuin pitääkin.
kaikille onnebusvuorolle numero 5 Kuopiosta Varkauden, Mikkelin ja Lahden kautta Helsinkiin. Helsinkiin saapumisaika-aikataulun mukaisesti Kampin terminaaliin 18.05. Seuraavia pysähdyspaikkoja. Leväisen rampilla pysähdys tarvittaessa. Leppävirta 13.15. Varkaus matkakeskus 13.35. Ja auton varusteesta hieman tietoa. PC löytyy alemmasta kerroksesta Takinmaisen portakon yhteydessä. Pistorasioita on istuinosien alapuolella siellä etureunassa, jos on tarvetta latailla vaikka puhelinta matka-aikana. Turvavyöt löytyy jokaiselta pistuimelta ja niitä kaikkia tulee käyttää koko matkan ajan. Auton etummaista portaikkoa ei turvallisuussyistä tule käyttää ajon aikana ja muutenkin tarpeetonta liikkumista liikkuvassa bussissa tulee välttää. Jos kuuntelette musiikkia tai katselette videoita puhelimelta tai tietokoneelta, niin muistakaa käyttää kuulokkeita, niin kaikilla on mukava ja rauhallinen matkustaa. Tuonne Lahteen saakka kuljettajana tällä vuorolla Pekka. Mukavaa matkaa. No niin, sittenpä saavutaan Varkauteen ja täällä Soisalon auto ja näköjään pysäkillä on. Ja ammattimies Pekkahan meidät toi tänne sitten ihan turvallisesti. Jees, sittenpä Pekka ja 305 ja matkustajat ja muut jatkaa täältä Varkaudesta sitten matkan tekoa tuonne Helsinkiä kohti. Vähän semmonen orpo-olo toisella jää aina tänne ilman autoa tämmöiselle niin sanotusti vieraille paikkakunnalle, vaikka Varkauskin on mulla hyvin tuttu paikka sillä tavalla, tai ainakin tämä on matkakeskuksen seutu. Mutta kun on tottunut, että täällä bussin kanssa on, niin en tiedä saatteko kiinni tästä ajatuksesta. Mutta tässä hetki odotellaan ja tuolta Helsingistä tulee sitten auto ja sillä jatketaan matkantekoa. Ajellaan se tuonne Kuopioon saakka. Tai itse asiassa tästä vielä matkustetaan takaisin Leppävirralle ja Leppävirralta ajellaan Kuopioon saakka se auto. Ja siellä tosiaan on sitten odottaa jo Oulusta tuleva auto, mikä menee Helsinkiin, niin se ajetaan sitten Leppävirralle saakka. Ja mikä se on ajella bussilla tämmöisellä säällä, kun aurinko paistaa. Mikä sen parempaa ja mukavampaa hommaa. No varmasti aika monikin homma, mutta kyllä se aika kärkeen voi mennä. Tai meneekin kärkeen. Täällä Savossa ainakin on laiteltu näitä merkkejä niin sanotusti aika moneenkin paikkaan. Eli tuolle tienvarasipysäkeilläkin on, niin kuin huomaa, että tässä vielä vanha tunnus on C5 Helsinkiin, mutta näissä lähtölaitureissa niin on niin kuin viereisessäkin niin on vielä merkki kiinni, että tästä onnibus lähtee tästä pysäkiltä. Vähän on aurinkoa ottanut tämäkin kyltti, mutta nämä oli mun mielestä aina hyviä tai on hyviä ja varsinkin alkuvaiheessa, kun ihmiset ei ollut vielä tottunut silloin, kun onnibus aloitti, niin
että mistä autot lähti, niin näistä aina pystyi sen katsomaan. Ja vielä tämä vanha Onni-hirvikin siinä. Tai no eihän se vanhaa, 10 vuottahan se on vasta. Mutta uusi on tullut tilalle. Mutta vanhassa varaa parempi, eikö se niin ole? Mutta näitä voi vielä bongella ainakin tässä sitten OP5-linjalla ainakin tonne Kuopioon saakka Helsingistä kun tulee, niin ainakin tuosta Mikkelin jälkeen. Sen verran paistaa lämpimästi aurinko kuitenkin vielä tässä vaiheessa kesää, että mennään katoksen alle ottamaan bussia. Tosiaan sanon Varkaudesta vielä sen verran, että täällähän lähtölaiturit on tuossa rivissä 5 lähtölaituria on, ja tännehän tulee aina sitten, niin kuin tuossakin kyseinen auto on, niin no, hakijat ja sitten bussin matkustajat tuovat, niin autot on tuossa. Joskus kun on paljon ruuhkaa, niin tuohon pikkusen hankala ajaa, varsinkin noilla vanhooleilla, missä tuo takaboksi on, niin joutuu vähän tarkemmin ottamaan niin sanotusti sen, että ei noihin autoihin osu. Mutta aina on päästy siitäkin eteenpäin, että ei sen mitään hätää. Nyt minä otan vähän aikaa aurinkoa ja katsotaan, minkälaisella autolla päästään tänään sitten tuonne Kuopioon täältä takaisin. Ja sittenpä sieltä auto pikkuhiljaa alkaa tulla Helsingin suunnasta. 9071 oli tämä auto tunnus. Sanoisin, että tämä on Volvo. En ihan varmaan ole. VDLiäkin välillä liikkuu kyllä sitten aina tälläkin linjalla, silloin kun yksikerrosvuoroja on. Mutta kyllä sanoisin tosiaan, että Volvon rattiinhan tässä pääsee. Ja täällä Varkaudessa tosiaan täältä lähtee, no lähtölaiturit menee sillä tavalla, että Helsinkiin päin lähtee laiturista 1 ja sitten tuonne Kuopioon suuntaan niin laiturista 2. Ja Joensuuhun jos joku menee, niin 3. laiturista pääsee sinne. Mutta minäpäs hyppään tuohon auton kyytiin nyt. Sitäpä muutamat matkustajat kyytiin tulee luukut kiinni ja lähettää sitten Kuopiota kohti. Jerehän toi täältä Helsingistä sitten Scania. Tämä oliko tuossa arvottelin, että mikä auto, mutta Scanikallahan sitä kohta pääsee ajelemaan. Ja tässä mennään juuri tuon vielä kyydissä istun niin Varkaus Cityn läpi. Vaikka ihan tällä hetkellä se ei ihan vilkkaimmillaan tai olla, kun tosiaan lapset ja muutkin koulussa on. Niin. Mutta kyllä liikennettä sen verran riittää, mutta hetken päästä sitten hyppää rattiin. Scanian rattiin niin sanotusti. Jees, sittenpä ollaan saavuttu Kuopioon. Kuopion matkakeskukselle. Täällä toinen auto odottaa jo minua. Oulusta tuleva auto, millä minä lähden jatkamaan. Tuo toinen auto taitaa olla Jyväskylään menevä vanhooli. Mutta ihan pikainen auton tsekkaaminen tässä vielä ennen kuin ajan sen tuonne taukoparkkiin. Eli suurin tai isoin mitä tässä matkakeskuksella nyt voi tehdä, niin on tosiaan katsotaan turvavyöt on aika hyvin tai suhteellisen hyvin niin sanotusti. Tai oikeastaan parhaiten sanotusti, että turvavyöt on kunnolla ja sitten muutenkin selkänojat on nostettuna ylös ja siihen seuraavalle matkustajalle on mukava myös tulla sitten istumaan. Ja muutenkin autosiisteys näyttää olevan ihan hyvää kunnossa. Siivoojahan tässä sitten vielä käy siivoamassa isoimmat roskat niin sanotusti. Ja pieni kurkkaus vielä tuonne WC:n puolelle, että siellä ei kukaan ole jäänyt sinne ainakaan. Ihan hyvältä näyttää. Papereikin on jonkun verran ja sitäkin lisätään tuolla myöhemmin. Mutta sielläkään ei ketään ole niin eiköhän me laiteta tämä Scania tuonne sitten taukoa viettämään tuohon linja-autojen parkkipaikalle ja otetaan seuraava auto, mikä sitten lähdetään tuonne Helsinkiä kohden. Ja itsehän tosiaan ajan sen tuonne Leppävirralle saakka. Ja tosiaan tämä kuljettajan paikkahan tässä Scaniassa näyttää tältä. Siellä punaisella näyttö näkyy, kun luukut on vielä auki tuolla ulkona. Laitetaan se kiinni ennen kuin lähdetään. Nappia ja nappuloitahan tässäkin on kyllä todella paljon, mutta en niitä tässä rupea tietenkään sen kummemmin esittelemään. 3,75 metrinen auto on ja
ihan vertailun vuoksi esimerkiksi nuo vanhoolithan 4 metriä tasaan korkeita, eli pikkusen lyhyempi auto ja luppakorvapeilillä varustettu. Luppakorvapeilit oli ainakin ennen mun suosikkipeilit. Mutta siellä näkyy, kun luukut on sitten auki, niin tässä automallissa luukut menevät sitten itsestään kiinni niitä painamalla. Sielläpä luukut sulkeutuu, kun matkustajat tavarat on annettu. Mutta nyt lähdemme. Televisiokin tässä oli. Mä aina tuohon omaa hyvät ajat mieleen, kun joskus pelasin jääkiekkoa, niin niillä pelireissuilla katsottiin näistä televisioista silloin 90-luvulla, kun ei paljon kännyköitä ja pädejä ollut, mutta aina oli joku leffa, mitä pystyi katsomaan. Mutta nyt tosiaan aillaan tuonne parkkiin, siis parkkiin tämä auto ja sitten lähdetään tuolla seuraavalla autolla jatkamaan. Jees, siihenpä 9071 Scania jää parkkiin ja se laitetaan siitä ja sittenpä otetaan seuraava bussi tuolta alle. Eli meidän seuraava bussi on sitten auto 342. Tämä tosiaan on tullut tuolta Oulusta ja Iisalmen suunnasta ja Helsinkiin asti menee. Ja nelikakosella hurrutellaan vähän aikaa. Se on se 40 minuuttia noin. Tai 35 tuonne Leppävirralle. Jes, sittenpä matkustajat sieltä kyytiin saatiin. Sen verran tulin ja Helsinkiä kohti lähdetään ja vitoslaiturihan se täältä on aina tuo meidän lähtölaituri tuonne Helsinkiä kohti näin OP5 vuoroille. Ja sittenpä siitä auto jatkaa matkaansa kohti Helsinkiä ja Lahteen asti. Lahteen asti on tosiaan menossa siitä seuraavaksi ja siinä vielä kuljettaja sitten vaihtuu lähdössä ennen Helsinkiä. Täällä muuten näköjään huomasin täällä Leppävirralla, että meillä Kuopiossa on kansainväliset suurmarkkinat. Ja joka vuosi on tullut käytyä ja ihan kivaa tapahtumaa se on. Mutta taitaa kiertää aika monessa suomalaisessa kaupungissa. Mutta näin siis. Sitten Jeren ruokatunti päättyy ja minun työpäivä alkaa pikkuhiljaa olla myös pulkossa sillä tavalla. Tässä on tosiaan matkustus vielä tuonne Kuopion suuntaan. Ja sieltä 20 minuuttia niin tuolta sitten Helsingistä päin auto tulee ja tuonne toiselle puolelle pysäkille pitäisi mennä, missä tuolla autoja on odottavikin tuolla risteyksessä. Sitä vaille ja sitten pääsis kotiin tälle päivälle. Sen verran vielä täytyy sanoa, tein tämmöisen kuvauspaikaksi oikein tämmöisen aivan mahtavas taidetta, suomalaista katutaidetta. Tätä löytyy aika monesta muustakin Suomen kaupungista. Mutta niin, sen verran pitää vielä sanoa, että tässä olen kuvatessani totta kai yrittänyt mahdollisimman vähän sitten kuvata ketään ulkopuolisia ihmisiä. Ainahan sillä saattaa joku vilahtaa. Ja olen kaikilta näiltä työkollegaltani aina kysynyt, että saatko sinä näkyä näissä videoissa. Niin ei ainakaan kenellekään jättämä asia epäselväksi. Ja sen verran vielä näistä videonteista, 3 ensimmäisestä videosta, niin vähän harmittaa ehkä se tietyllä tavalla, kun totta kai kun ajaessa ei pysty kuvaamaan ja monesti siellä on kuitenkin linja-autolla ajo on mukavaa hommaa niin sanotusti, niin sitä mielellään kuvaisi. Mutta ehkä pitää joku kerta joku GoPro tai joku hommata tai jotain, niin sitten se onnistuu paljon paremmin. Mutta nyt mennään tällä ja tosiaan nyt mennään kotiin tästä, tai nyt mennään tuonne pysäkille, odotetaan hetki Helsingistä päin tulevaa autoa, katsotaan kuka siellä siitä ajaa, tai ehkä minä jo se tiedänkin, mutta kuka ja minkälaisella autolla ehkä mennään, onko Volvo vanholia. Sitten kotiin ja siitä vielä Paikkurilla kotiin. Ja sitten näissä lyhyissä päivissä tosiaan tämä on tämmöinen, taitaa olla 6 tunnin päivä, niin on se, että pääsee vielä illalla vähän omaa aikaa viettämään tai niin sanotusti, että ei ole töitä koko päivän niin kuin vaikka Lahdessa käynnissä on aika pitkälti sitä työtä koko päivä ja silloin ei muuta vapaa-aikaa jää, mutta näissä lyhyissä päivissä on tosiaan se hyvä puoli, että vähän sitä omaakin vapaa-aikaa jää. Mutta nyt ei muuta kuin kotia kohti. Sittenpä odotellaan tässä tien varressa vielä hetki. Ja tässähän on aina semmoinen jännä juttu, että saapumisaika tuolla vuorolla on sitten 5 yli ja
siinä paikallisliikenteen auto lähtee se 8 minuuttia yli siitä matkakeskukselta, niin aina jännittää, että kerkeääkö siihen vuorolle. Vai joutuuko aina odottamaan parikymmentä minuuttia lisää. No, tietenkään se iso asia on, mutta kyllä parikymmentä minuuttia aina parikymmentä minuuttia on. Semmonen huomio, että Leppävirrallakin näyttää bensahinta olevan 2,1 ja vähän päälle. Tuossa kesäloma aikana, kun tuli Haaparannalla käytyä, niin siellä oli 1,5 ja 1,3. Eli vähän eri sfääreissä mennään. Mutta eipä se auta. Töissä on käytävä köyhenkin. Ja köyhillehän se on vaan kallista. Ja sieltäpä sitten kotiin päin menevä kyyti saapui. Ja ammattimies siellä ratissa on Mika näyttää olevan. Ja komiakin vielä. Kyllä kelepaa mennä kotiin. Ja tämä autohan tosiaan jatkaa vielä sitten tuonne Ouluun tuolta Kuopiosta. Mutta katsellaan jääkö ketään pois. Hän on tuosta matkatavarat sitten tänne jääville. Ja sittenpä saavuttiin Kuopioon ja tässä viereiselle pysäkille käveli, eli tästä pääsee kotiin. Ja siellä sopivasti 21 saapuu. Ihan kuin mua varten. Ja sittenpä kotipysäkille saavuttu. Tällä näköjään asfalttityötkin on alkamassa pikkuhiljaa. Hyvä se, että uutta asfalttia ja teitä tehdään, varsinkin uutta tietä. Mutta tämä video alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Ja jos sua tämmöiset bussiaiheiset sitten sisältö kiinnostaa, niin ei muuta kuin, jos et kanavaa vielä tilannut ole, niin tilatkahan kanava. Nähdään sitten taas seuraavan videon parissa. Ei muuta kuin moi moi!